Rakenna oma brändisi workshopin toinen video. Tämä on toinen video 6 videon sarjasta, joka kantaa nimeä Brändää yrityksesi workshoppi. Jos et ole nähnyt tätä ensimmäistä videota, niin suosittelen sen katsomaan ennen kuin siirryt tämän videon pariin. Löydät linkin tämän videon alapuolelta. Mutta mikäli olet jo ensimmäisen videon katsonut, niin mennään suoraan asiaan. Nimeni on Sanna Döbert, olen brändäystylisti ja digitaalinen suunnittelija. Mä julkaisen joka tiistai YouTubessa videon, missä mä jaan vinkkejä someen, markkinointiin, brändäämiseen, verkkosivuihin, kaikkeen mikä liittyy yrittäjän arkeen. Jos tahdot napata nämä vinkit itsellesi, niin tilaa mun kanavani. Edellisessä videossani osoitin sinulle, miten tärkeää on lähteä liikkeelle brändin perustasta, ennen kuin tekee mitään muuta brändinsä eteen. Kuten esimerkiksi sokeana hyppäisi vaan suoraan suunnitteluvaiheeseen. Tämän lisäksi annoin työkirjan, jonka avulla määrittelit itsellesi unelmia ja tavoitteitasi. Pohdit, mikä on sinun kohdeyleisösi ja mikä on sinun myyntivalttisi, mikä saa sinut erottumaan muista kilpailijoista. Ennen kuin etenen, niin suosittelen katsomaan tämän edellisen videon, jos et vielä ole sitä katsonut, ja etenkin tekemään tämän työkirjan. Se työkirjan tekeminen vie noin 30 minuuttia. Mutta mikäli olet valmis, niin käydään tämän toisen videon aiheeseen kiinni. Brändisi haluttu mielikuva ei synny hetkessä. Ja se ei toteudu sillä, että luot logon ja verkkosivun ja muutaman blogitekstin sinne tänne ja olettaa, että sinun yleisösi rakastuu sinuun ja sinun brändiisi. Superfanien saamiseen vaaditaan hiukan enemmän työtä kuin vain tämä. On 3 tapaa rakentaa brändi. Ensimmäisenä on brändin tyyli. Yksi tapa saada kohdeyleisösi huomio on omata sama tyyli kuin heillä on. Esimerkiksi jos tyylisi on kaunis, soma, tyttömäinen, niin käytä sitä omassa brändissäsi ja verkkosivuillasi. Tällöin saat houkuteltua saman tyylisiä ja saman henkisiä asiakkaita itsesi luo. Tähän esimerkkinä se, että jos sinun potentiaalinen asiakas menee kilpailijasi sivulle, jolla on samanlaiset tuotteet ja palvelut kuin sinulla ja ehkä jopa vähän edullisemmin, mutta sivut näyttävät hiukan tylsiltä. Asiakas poistuu näiltä verkkosivuilta tyytyväisenä, kun on löytänyt jonkun, mutta ei hurmioituneena. Sitten asiakas vierailee sinun verkkosivustollasi. Sinun verkkosivustosi ja tyylisi vastaa juuri tämän kyseisen asiakkaan tyyliä. Ja hän on niin innoissaan sinun sivuistasi, että kahlaa kaikki sivut läpi, ja mitä parasta, kertoo vielä siitä ystävilleen. Huomaatko tässä eron? Asiakas tunsi yhteyden sinun brändiisi. Ja hyvin todennäköisesti hän ostaa sinulta tuotteen tai palvelusi, vaikka velottaisitkin siitä enemmän. Toinen tapa rakentaa on brändin ääni. Mitä hän luulet? Olisikohan varusteleika aivan yhtä suosittu, jos heidän verkkosivuillaan puhuttaisiin yritysmäisen robottimaisesti? Tuskinpa. Brändin ääni ja brändin tyyli menevät käsi kädessä. Brändin ääni on se, miten puhut ja miten kirjoitat, ja miltä sinun sanasi tuntuvat asiakkaissasi. Pienyritykset, jotka puhuvat ystävällisesti ihmisen äänellä, saavat helpommin yhteyden asiakkaisiinsa, koska he tuntuvat ja näyttävät todellisilta. Ihmiset eivät tahdo tehdä toimintaa sellaisten kanssa, jotka puhuvat robottimaisesti ja joilla ei ole minkäänlaista persoonallisuutta. He haluavat toimia aitojen ihmisten kanssa. Tämän vuoksi tämä on iso ase isoja yrityksiä vastaan. Heillä ei ole mahdollisuutta toteuttaa tätä. 3. Käytä sanoja. Kun kirjoitat myyntisivua tai tuotekuvauksia, käytä samoja sanoja ja samoja lauseita kuin sinun kohdeyleisösi käyttää. Se luo paremmin emotionaalista yhteyttä, kun he esimerkiksi kulkevat sinun verkkosivustosi läpi. Esimerkiksi jos tahtoisin tänä vuonna ostaa kirjan, joka käsittelisi esimerkiksi maidotonta ja viljatonta ruokavalio. Sitten menisin verkkoon ja löytäisin sieltä naisen, joka on juuri kirjoittanut tämmöisen kirjan. Mutta jos hänen verkkosivuillaan puhuttaisiin kauhean ammattimaisen robottimaisesti, niin en tuntisi yhteyttä siihen, koska en käyttäisi itse samanlaisia sanoja. Sitten löytäisin toisen verkkosivun, johon olisi juuri listattu ne syyt, että miksi tahtoisin ostaa tämän kirjan, ja vielä ymmärrettävällä ja rennolla otteella. Minusta tuntuisi, kuin kirjailija olisi lukenut minun ajatuksia, koska hän käytti samoja sanoja ja lauseita kuin minä käytän. Ja heti resonoisin tämän kirjailijan kanssa ja en voisi olla ostamatta tätä kirjaa. Käyttämällä sanoja oikein on erinomainen tapa muodostaa se yhteys sinun kohdeyleisöösi.
Tämän videon harjoituksena on siis kehitä brändisi ääni. Ja tätä varten olen laittanut tämän videon alapuolelle linkin, josta pääset lataamaan työkirjan, jonka avulla voit tätä suunnitella. Tässä vaiheessa videota varmaan mietit jo, että no, koska sitä brändin tyyliä päästään työstämään. Ei hätää, se on vielä tulossa. Tulee eteen sellaisia tilanteita, kun pienyrittäjä tahtoo uudelleen brändätä verkkosivunsa. Hän esittelee minulle toiset verkkosivut, joita hän haluaa kopioida. Mutta se ei kuitenkaan sovi hänen brändinsä tyyliin. Tai sitten voi olla toinen vaihtoehto, että tahdotaan Soma Tyttömäinen verkkosivusto, mutta sanat ja tekstit ovat sieltä ammattimaisen robottimaiset. Huomaat varmaan tässä sen ongelman. Tuskin tahdot investoida omalaatuisiin ja erottuviin verkkosivuihin, joissa on kuitenkin semmoinen ammattimaisen robottimainen ääni ja saattaa olla jonkin toisen yrityksen kopio. Tämä jättää aika tyhjäksi emotionaalisen kokemuksen sinun ja asiakkaan välillä. Senpä vuoksi tämän videon työkirja auttaa sinua kehittämään sellaisen brändin äänen, että sinun asiakkaasi kuvittelevat, että sinä luet heidän ajatuksiaan. Olisi kiva tietää, että mitä ajatuksia sinulla heräsi tämän videon myötä. Kommentoi alle. Ja jos tykkäsit tästä videosta, niin paina tykkään nappia. Jos tahdot jatkaa tästä, niin liity minun omaan Facebook-ryhmääni, jonka nimi on Rakenna oma brändisi #olenbrändi. Jatketaan siellä yhdessä tätä brändin äänen luontia. Laita linkin tämän videon alle, niin liity mukaan. Tässä oli tämän workshopin toinen video. Palataan taas seuraavalla videolla, joten se on moikka!